värisevä Jonne kuulostaa ihan keski-ikäiseltä muijalta. Haukut se just mun isovelie. Se on kovis, älä haus. Mä sanoin, että sä oot kovis, kun sua haukuttuu. Niin, se on sun iso. Siellä missä kipinän hetki. Siinä on molemmilla, alhaallakin on niinku. No niin. No kun mun resoluuti on aika huono. Tai 4 kautta 4:3. Niin sen pitääkin olla. Tää kannattaa. Laittaa vaan, että älä huomioi kuvaa sua. I was born. Laita jarruutos pennoppi. Sä voit tekee apua. Et saa ruokaa. Lyönkö? Älä lyö. Ei Matias, sä voit nyt heti. Mitä yhteysongelma? Sä voit... Sukki auki. Suu auki. Nom. No niin, suu auki, lentokone tulee. Muaa. Hyi saatana. Sorry guys. Joku koit. Makkara, on hyvä makkara. Suu auki. Ei onnistu. Joo. Ei, nyt ei. Suu auki. Ah! Syvä kurkku. FPS 299. Miltä maistuu makkara? En minä sitä syö. Miksi afkaat? Kun on sulla makkalaa. Ahaa. Saat makkaraa, kaljaa ja saunat laivarannassa. Matti, haluatko sä uuden makkaran syvä kurkku? Tyyppi vaan sille kompussa kattelee seiniä, se on makkara. En mä kattele seiniä. Mä kattelen mun tois näyttöä. Matti, miltä tuntuu syvä kurkku? Huonolta. Ai jaa. Mä ajattelin, että sä tykkäsit siitä. Sun ilme oli semmoinen. Hei! Mä kämpin! Rampeli. Eihän ole. Se oli oma. Nyt tulee päihi. Matias, monta makkaraa sulla on? Siis yksi mulla on housuissa ja sitten yksi oli kädessä äsken. Sitten 6 mahassa. Päki. Taklaa. Joos. Tää on kyllä ihan eri biisi. Ai jaa. Ai jaa. Tää on kuule Isaac Elliot. On vai? On vai? Oho, pulla veti seiniä. On vai? No, ketkä voitti? Kato kuinka mä oon kärrynyt meitä. Kato, mä oon melkein bottomi. Let's go B. Hei.
Ei onnistu. Tapataan! Tapan sut! CS:GO:ssa. Okei. Älä koske mun piippuu. Haluatko sä ottaa astmaa? En mä nyt Otas vähän. Matti on se puhelin, ei oo vieläkään. mä tuun kohta back. Pois. Hyvät kreikäläiset. Tiesittekö, että LCS on hyvin perinteinen. No, mene kattoo alhaalta, jos ois vielä, niin voidaan grillaa. Että Raudun on hyvin pieni leipä. Jampeks ei No, kerro. Tai Matias kysyy äidiltä. Jampeks, anna sun tämä Hei, sovukone, lopeta. Tapaan sut. Hyvät kriimiläiset, tiesittekö? Tämä on aivan perseestä. Tiesittekö? Täällä soi Ganchaman. Tämä on hyvin perseestä. Tiesittekö? Tämä poika on pulla. Hyvin lutuinen pulla. Pullava. Pulla kebab. Tää pelkää mua, kattokaa. Mä oon jedi vittu. Mä oon jedi saatana. Tää on ihan vitu sekaisin tää ei. Älkää lisättä kaveriksi tai pyytäkö kaveripyyntöjä, ellei Matias anna siihen lupaa. Kato nyt. Kattokaa sen kaksa. Kattokaa sitä. Kattokaa. Siellä kuvaa Joona. Katsokaa. Otan irti. Ei sitä näe. Matti. Se kamera on täällä. Ai habaa pitää näyttää. Se on sitten täällä alapuolella. Hei! Anna mun näyttää rauhassa. No on kaikki täällä. Kato, Täällä. Matias, No, anna mei. Kato. Ja sitten tää on ollut muuten ahkera poika. Hei. Hyvin ahkera poika. Hei! Pullata. Sä ei saa pullata. Mut joo.